Meillä on vielä parikymmentä minuuttia aikaa, niin keskittyä siihen, että mitkä nyt on semmoisia kansallisia ja kansainvälisiä lainsäädännön asioita. Tässä lukee, että tieliikenteeltä kannetaan veroa, autovero, ajoneuvovero, valmistevero, niihin voidaan puuttua. Biopolttoaineille on sekoitevelvoite. Sitten meillä on nämä, mistä jo aiemmin sivuttiin, EU:n autovalmistajia koskevat rajoitteet siihen myydyille autoille. Ja sitten vielä joukkoliikenne, kevyt liikenne edistäminen. Niin jos käydään nyt tämmöinen niin kuin vanhan liiton kierros, millä aloitettiinkin, ja jokainen sanoi, että no mitä nyt pitää tehdä, että nämä, mistä nämä päästöt syntyy, suorite, energiatehokkuus, käytetty polttoaine, mitä meidän nyt pitää tehdä eri tasoilla, ja aloitetaan sieltä saada. No ehkä kaikkein akuutein asia tällä erää on varmaan toi autovalmistajiin koskevaa lainsäädäntöön vaikuttaminen, joka on parhaillaan siis tuolla Brysselissä käsittelyssä, että siitä on saatu neuvoston päätös, mutta vielä ei ole lopullista päätöstä, että mikä se 2030 raja-arvo tulee olemaan, mutta se on ihan keskeinen tässä työssä, koska se määrittää sen, että minkälaisia autoja meillä on autokaupassa ja mitä me voidaan sitten kansallisella politiikalla niin kuin boostata. Niin voisitko sä vielä vähän avata sitä? Eli se tosiaan määrittää sen, että jos joku autovalmistaja valmistaa mitä tahansa autoja, niin kun katsotaan niiden autojen keskimääräinen päästöluku sieltä pakoputken päästä, niin vuonna 2020 sen pitää olla 95 grammaa per kilometri, ja sitten on ehdotettu, että vuonna 2030 niin se vielä tiukkenisi 30% siitä. Ehdotti 40. Kyllä, ja 35 oli nyt se neuvoston kanta tosiaan. Ja grammoina se tulisi tarkoittaa jotakuinkin 64 tai 60 jotakin. Sitä ei ihan tarkkaan tiedetä, koska just sopivasti myös se mittaustapa pikkusen muuttuu, mutta se on toinen tarina. Mutta jokainen voi arvata, jos yhtään tietää oman autonsa gramma per kilometri lukua, että tämä on aika alhainen tämä luku. Ja jotta se keskiarvoltaan se jonkun autovalmistajan autokanta siihen pääsisi, niin tarkoittaa sitä, että sinne kyllä aika ankarasti pitää tuoda sitä sähköä. Joko siihen niin kuin bensiiniauton, tavanomaisen bensa-auton niin kuin toiseksi moottoriksi, eli tällainen e-ladattava hybridi, tai sitten ihan kokonaan sähköisiä autoja. Ja se on tosiaan sellainen. Sen jälkeen, kun meillä on autokaupassa niitä niin kuin autoja mahdollista niin kuin myydä ja valita, niin sitten voidaan kansallisella politiikalla sitä kuluttajaa vähän ehkä törkkiä siihen suuntaan, että kannattaa ottaa se mahdollisimman energiatehokas ja vähän päästävä ratkaisu, joka on tietysti sen kuluttajankin kannalta sikäli mukava ratkaisu, että kun se kuluttaa vähän, niin myös käyttökustannus on pienempi. Toki. Mennään nyt järjestyksessä, vaikka olisi muuten hyvä kyllä siirtyä. Joo, tosiaan niin kuin Saara totesi, niin tietysti se EU-regulaatio määrittää sen, että minkälaisia autoja meillä on tarjolla. Ja tällä hetkellä henkilöautoissa se ohjaa tulevaisuudessa hyvin vahvasti sinne sähköön. Kaasualan puitteissa on esitetty, että meidän pitäisi pystyä ottamaan tulevaisuudessa huomioon myös se, että siellä kaasussa on hyvin suuri osuus uusiutuvaa. Ja se pitäisi pystyä näkymään siinä, että me ei rankaista sitä biokaasuautoilijaa siitä, että päästönormit on laskettu pelkästään fossiilisen maakaasun päästöjen mukaan. Se on tietysti kohtuutonta silloin, kun tähdätään siihen, että se liikenne tapahtuu pääsääntöisesti biokaasulla. Ja silloin pitäisi niitä kaasuautojakin tulevaisuudessa myös olla niiden aina vaan tiukkenevien normien mukaisesti. No kansallisesti tietysti, miten mä näen, niin ensiarvoisen tärkeää on pyrkiä siihen, että sille yksittäisellä kuluttajalla on insentiivi ottaa se vähempipäästöinen auto sieltä autokaupasta tai vaihtoautokaupasta, kun se enemmän päästävä. Ja siihen on tietysti niitä asioita on sieltä auton hankinnasta, sen auton käytön kustannuksiin, mutta ehkä semmoinen yksi sitä kautta tulee markkinoille paljon uusia autoja. Ja meidän pitäisi pyrkiä siihen, että sen työsuhdeauton ottajalla olisi käytännössä ainoastaan niin kuin järkevä vaihtoehto ottaa se vähäpäästöinen ajoneuvo. Ja sitä kautta se tulee sitten myöhemmin käytettynä Suomen markkinalle. Mutta yhtä lailla niin kuin, meidän pitää miettiä hyvin tarkkaan niitä kaikkia toimenpiteitä, mitä tarvitaan siinä, että saadaan boostattua sitä markkinaa vähäpäästöisille
erinäköisiä pieniä insentiivejä. Tai ihan sinne, niin kuin Sirpakin tuossa totesi, niin jonnekin vuosiluvulle, jos me määritellään bensiini- ja dieselkäyttöisten polttomoottoriautojen myynnin loppuminen, niin vaikka se olisi kohtuullisen kaukana tulevaisuudessa nyt, niin se on erittäin vahva signaali sinne markkinaan. Se saattaa loppuraporttiin ilmestyä. Joo, näin olen puhuja kuullut, mutta tosiaan tässä on niin kuin aikamoinen kategoria niitä erilaisia toimenpiteitä, mitä pitää huolella miettiä, että otetaan käyttöön. Ehkä muutama tekisi mieli kommentoida, mutta itse asiassa mä tartun tuohon biopolttoaineiden sekoitevelvoiteasiaan, koska tuskin vaan muu sitä ottaa esille. Nyt Suomessa on valittu, että nostetaan se 30%, Ruotsissa tehdään vähän samanlaisia 30-40% ja myös Norjassa. Tällä hetkellä jo 40% koko maailman HVO-tuotanto, HVO on tämmöinen uusiutuva diesel, millä on sekoitusrajoja käytännössä dieselin joukossa. 40% globaalista tuotannosta tuodaan Suomeen, Ruotsiin ja Norjaan nyt. Se kustannus on 225 euroa per vähennetty CO2-tonni. Kuulostaa kalliilta. Se on kallista. Paljonko se oli nyt tuolla ETS-systeemissä? Niin se jos se tehtäisiin siellä päästökaupan puolella, paitsi siellä ei tapahdu oikeita vähennyksiä, mutta jos siellä pystyttäisiin se tekemään, se olisi 20. Mut sielläkin on omat puutteensa. Nyt oikeastaan se pointti on se, että me ollaan tekemässä lainsäädäntöä, jossa yhä suurempi osa tästä globaalista HVO-tuotannosta tuotaisiin tänne Suomeen. Ja maksetaan entistä enemmän, ja se ei ole kestävä tie. Pikemminkin, että meillä on sekoitevelvoite, niin meillä pitäisi olla CO2-vähentämisvelvoite. Ja siihen on sitten kaikki keinot, biopolttoaineet, sähköautot, kaikki saa siihen vähentää niin kuin samoilla periaatteilla, mutta kun nekään ei vielä riitä, jos katsotaan isoa kuvaa, niin me tarvitaan vääjäämättä lisäkeinoja, ja se mitä me ollaan tuotu niin kuin yhtiönä keskusteluun ja jota kannattaa niin kuin viedä eteenpäin on näiden hiilinielujen luominen. Ja kun puhuttiin äsken sitä lentoliikenteestä, niin lentoliikenteen tämä hiilineutraali kasvu vuodesta 2021 alkaen ei tule onnistumaan ilman merkittävää hiilinielujen kasvattamista. Se ei tule biopolttoaineilla onnistumaan, koska niitä biopolttoaineita tällä hetkellä ei ole, eikä niitä kerkeä tulla sitä vauhtia, kun lentoliikenne kasvaa. Eli tässä biopolttoaineiden sekoitevelvoite asiassa me ollaan niin kuin nyt valittu tavallaan keino, joka ei johda siihen, mitä me tavoitellaan. Pikemminkin pitäisi ottaa CO2-vähentämisvelvoite ja kaikki keinot käyttöön. Vahva puheenvuoro ja Sirpasen Nyyvi. No tästähän on kuule helppo jatkaa. Eli kun ilmastonmuutos on eksponentiaalinen ilmiö, tiedätte tämän, ensin on 2 kania ja sitten on 8 kania ja niin edelleen. Niin meidän ongelma on se, että me suhtaudutaan siihen niin kuin lineaarisena ilmiönä. Jos mä katson esimerkiksi tätä uusien autojen hiilidioksidipäästönormia, niin kyllä se nyt, anteeksi, on ihan näpertelyä, kun mä katson, minkä kokoisen haasteen kanssa me ollaan. Ja johtopäätökset tästä on, että me nyt treenataan ihan hirveästi tehokkaampaa aitajuoksua, kun seiväshyppy on se laji, missä meidän pitäisi pärjätä, eli se on se hiilineutraalius. Eli jos meillä on vähän vähemmän päästäviä autoja, mutta autokanta on ihan pienellisesti enemmän Euroopassa joka paikassa, se kokonaispäästövähennys ei ole riittävä. No mitä silloin pitäisi tehdä? Ensimmäinen regulaatio. Eihän me tupakkaakaan vaan ravintoloista poistettu niin, että sanotaan, että saat polttaa enää 5 tupakkaa siinä, kun toinen syö. Tai sitten korkeintaan 4 tupakkaa ja 3 vuoden kuluttua saat polttaa enää 3 tupakkaa. Ei ollut tupakkaa joskin. Uskon. Mä vaan sanottiin, että et polta. Ja silloin oli hirviä huuto, että meillä kaatun kaikki ravintola. Kuka enää menee kapakkaan syömään, jos ei siellä saa samaan aikaan polttaa. Ja sitten kun se muuttui, samahan on liikennevälineen polttaminen, niin muutaman vuoden kuluttua se oli itsestäänselvyys. Ja nyt meistä varmaan tuosta aika hassulle, että mekin kaikkia tekisi siellä ja vetäisi röökiä kaikessa rauhassa ja miettisi, että pitäisikö vähän vähentää tätä polttoa täällä. Eli sen takia meidän pitäisi todeta joko vuosi 2030 tai 2035. Sille ei ole niin merkittävä, mikä se vuosi on, mutta meidän pitää sanoa, että tämä peli on nyt poikki. Nyt me ei enää käytetä fossiilisia liikenteessä. Keksikää sitten tapa A tai B tai C, millä tämä juttu ratkaistaan. Ja siellä on niin biopohjaisilla oma roolinsa.
mä näen, että biokaasulla on, mutta ennen kaikkea se on, kun meillä on tämä vanha autokanta täällä joka tapauksessa, niin se on siellä ja se on siellä konvertoinneissa. Ja se pitäisi tehdä ihan isosti ja jossakin vaiheessa todennäköisesti pakollisesti. Ja sitten uudet autot, niin kyllä niillä pitäisi olla, mä itse äänestin 50% päästövähennyksen puolesta ja sekin on liian vähän mun mielestä. Huomata, 2030 markkinoille tulevat uudet autot, ei yleensä autokanta. Ja meidän pitäisi olla 2050 hiilineutraali, eli me pitäisi poistaa tältä ilmasta siihen mennessä hiiltä. Nämä keinot ei riitä niin kuin lähellekään sinne päin. Ja silloin täällä liikenteessä tulee tosi isot asiat, joka on tämä sähköistäminen, palvelu, autokannan vähentäminen, lentoja vähemmän, eli se tarkoittaa, että tätä raideliikennettä pitää massiivisesti lisätä, sen sähkötuotannon pitää olla uusiutuvista lähteistä kokonaisuudessa. Että ne on isoja rakenteellisia muutoksia. Ja silloin ei pitäisi tuudittaa itseensä, että niin pelkästään se, kun te velvoitetaan yksi tämmöinen kiikka kolmonen tai jutun auttaa. Ja sitten tosiaan se vanha kantakin pitäisi muuttaa sitten minun ja monen muunkin autot kestäväksi. Kiitos. Tero. Joo, kiitos, että pysytte tiukkana EU:ssa sen autojen päästörajojen suhteen. Se on ilman muuta tärkeä, mikä ohjaa kehitystä. Ja sitten tavallaan mitä hyvää EU:sta on tullut mun mielestä sähköiseen liikenteeseen, niin toinen on rakennusten energiatehokkuusdirektiivi. Vaaditaan jatkossa putkitusta sähköautojen latauspisteille vähintään kaikkiin uusiin asuinrakennuksiin tai julkisiin rakennuksiin, missä on 10 autopaikkaa. Ja tästä on kansallinen lainsäädäntö myöskin tulossa. Mikään ei estä muuten olemassa tässä asiassa edelläkävijä, jos rakentaa nyt tai suunnittelee rakentamista missä tahansa. Ilman muuta hyvä asia. No sitten ihan latausstandardeihin. Type 2 julkisessa latauspisteessä käytettävästä pistokehoista standardoitu EU-tasolla. Voit mennä mihin tahansa julkisessa latauspisteeseen samalla johdolla sekä Suomessa että eri Euroopan maissa liikkuessa. Nämä on ilman muuta hyviä EU-tason juttuja, mitä on tapahtunut jo. Pikalatauksessa CCS-standardi ihan vastaavasti vaaditaan vähintään siellä pikalaturilla. Eli tekee helpommaksi sitä markkinan kehitystä. No sitten tämä kansallinen puoli, niin verotus on iso asia, niin kuin tässä on puhuttu, että siihen varmaan tarvitaan jotain. Ollaan oltu sitä mieltä, että meillä on kaikkein parhaat ohjauskeinot, mutta ainoa mikä puuttuu on päästövähennykset tähän mennessä. Että jotain varmaan tarvitsisi tehdä sen suhteen. Suomi sitten ei ollut hyvä niiden hiilidioksidipäästöjen vähentäjä. Joo. Liikenteessä aika, joo, kyllä. Eikä yleisesti. Niin. Ja sitten tämä poliittinen ohjaus sinne, että ei myydä vaikka bensiini- ja dieselautoja enää uusina autoisia 2030-luvulla. Niin ilmakaavoitukseen tietysti kiinnittäisin taas kaupunki- ja kuntatasolla huomiota, miten suunnitellaan uusia asuinalueita, miten lataus, tämän tyyppiset asiat on siellä huomioitu. Ja isoissa kaupungissa erityisesti keskitetyt pysäköintiratkaisut, johon saadaan myöskin lataus helposti järjestettyä, niin on tärkeitä jatkossa, josta voidaan sitten siirtyä muilla muodolla vaikka kaupungin keskustaa palveluiden avulla. Ei tarvitse autoilla sinne asti.